komiat. Hyvää päivää. Tervetuloa Jaareisingin matkaan. Ja nyt nimenomaan matkaan, koska vehkeet on pakattu, talli on tyhjä. Meikäläinen lähtee nyt Saloon, hakee Arin. Sitten me lähdetään Lapualle Drift Madnesselle. Päivää Ari. Moi. Ei me päästi Pernionin ensimmäinen remontti. Ei pala lisävalo, koska mun ryöstöliittimet ei ollut hyvin. Joo, tästä jatketaan reissua. Täällä sataa. Synkkä ja myrskyinen syysilta. Syys. Täällä on. Joo. Vittu tästä näe mitään, mutta ei varmaan näe. Ramsniti Kojelauran valo paistaa. Meillä on. Ari on kyydissä. Ari on itse asiassa kameran takana nyt. Kyllä. Koska minä jurnutan täällä laatikolla. Joo. Lähettiin täältä Pernion perukoilta. Jere nappasi meikän kyytiin ja muuta kuin nokka kohti Lapuaa. Tulipa se kuorossa. Ihan niinku suunnitellusti melkein, jos oltais. Äläpä. Ei kai siinä. Lintta on varmaan ihan täynnä vettä saatana, kun päästään perille. Mio ei oo tiivisteitä ollenkaan. Niin. Eikö on siinä vähän se? Vähän se on. Vähän, Mutta onneksi siinä on reikiä niin paljon pohjassa, niin se valuu kyllä samaa vauhtia pois. Tulppa sinne jo. No äkkikö se tekee uusia itse? Joo, se on jo varmaan tehnyt. Joo, mutta ei kai me lähdetään tästä posottamaan sitten. Mitä tästä on 4 tuntia? Ei riitä. Ei varmaan riitä. Niin ei riitä, kun meillä on yhdistelmä. Kevyt perävaunu. Tää itse asiassa, niin no jarrullin raikku perässä, niin saa kun 80 soutaa. Niin. Erittäin paljon hyvää huomenta. Märkää ja kylmää huomenta täältä Lapualta. Nyt odotellaan, että joku tulisi katsastaa tuon meidän romun. Ja kelihän on tällainen. Täällä on auton transitti näyttää, että 5 on lämmintä, että kyllä me ollaan täällä pipot päässä. Vettä sataa ja kaikkia vituttaa. Niin, kyllä se vielä. Kyllä iloks muuttuu joo. Ja tos vähän säätä kattelin, että pieni chanssi voisi olla, että tuossa iltasella sitten sade ehkä jopa lakkais. Se olisi hirveän kiva. Ei siis sekin, että on viileä ja tuuli, mutta sade tekee siitä kyllä jotenkin niinku vielä kahta kauheamman. Tuntuu ainakin siltä, että sit jos sadekin lakkaisi, niin toi pärjäis periaatteessa kyllä sitten sen viileän ilman kanssa. Mutta joo. Katsotaan jossain vaiheessa, jos päästään ajamaan. Jos niinku, en tiedä, Arilla on hirveä into ainakin lähteä jo ajamaan. Mulla jotenkin. Mulla on jotenkin. Niin. Pääsi ajamaan sitten Haluvalteen. Ainakin sinne ryhmään tuli jo minuutin yli 10, että rata auki saa soittaa. Noniin. Niin saadaan katsastettua ja syödään vähän aamupalaa ja mennään katsomaan vähän, kun siellä mennään vähän katsomaan ja tietysti siinä kun kävis pari kierrosta ajamassa, niin siinä tulisi kyllä lämminkin sit. Ajaessa tos noin kun sit soittaa menemään, niin ei siinä kyllä kylmää kerkeä ajattelemaan ja lämmin siitä, hikihän siitä tulee jopa. Hyvä homma.
paska. Hyvää huomenta. Huomenta. Juon tässä nää kahvit, nyt on sunnuntai-aamu. Painan sit, mennään sitten ajamaan vähän lisää. Me ei kuvattu eilen yhtään ajamista. Eilen oli aika. Sato koko päivän ja tuuli aivan helvetisti. Niin. Tuli käytyä niinku vähän, ei siis tullut hirveästi käytyä ajamassa. Tuntuu, ettei sit ajamisestakaan oikein tullut mitään. Mutta kyllä siitä. Kyllä se siitä. Ei oo ikinä ajettu märällä ja nyt ajetaan taas. Kyllä se siitä. Pysyis nyt poutasena ja niin. Saatais rata kuivaksi. Joo, nyt vähän tulee pilven takaa. Joo, me mennään seuraavaksi. Me juon ton kahvin loppuun tosta. Tai oikeastaan mä aloitan sen vasta. Mennään sitten tonne autoon. Ja katsotaan jos nyt laittais sitten vähän kameraa päälle. Joo. Joo. Näin me tehdään. Katsotaan. Kyllä me yritetään. Rock on. Niin, se vähänenkin voimalla puheeksi. Ei mene siihen malliin. Ei, se on ruvennut, se niinku rupes savuuttamaan paljon, että ne pitää siis imusarja irrottaa ja purkaa kokonaan läpät pois. Se ainakin on yksi varma. Siellä on todennäköisesti, ei kerrankin voi falskata. Niin, sekin voi olla, että... Ei se ahdi rikki ole, mutta sekin voi kaihtaa siellä. Se oli jo kans näkyy imusiivissa oli aika paljon, että tietysti tää on vedetty niin paljon vittu tonne hiekalle ja ilman putsaria kyllä. Mä en tiedä putsaako sitä joskus vai uusiiko sitten ihan. Ja sit se rupes sakkaamaan kanssa. Niin, sekin, sitäkin. Kun kaahusta, niin joo. Se ei oo ikinä ennen tehnyt. Joo.
Aikamoinen. Ja kiva tietysti tälleen näin saatana sunnuntain viimeisille tunneille, niin meillähän tuli oikeesti ihan hyvä keli. Ja päästiin kyllä vielä sit ajamaan sillain niinku ihan kuivallakin, tai suht kuivalla, semmosella puolikuivalla. Niin kyllä sit ajostakin rupesi tulee jotain, mutta kyllä me nyt todettiin, että käsijarru, hydrokäkkäri on lähes pakollinen. Alkaa olla joo. Saatana minkään vitun Audin peräs kökkimään. Vittu meillä on kylmät banaanit. Kylmät banaanit? Oo. Niin. Meillä on banaanijäätelöä. Drift Madness. Taputeltu. Käytiin tossa Seinäjoella syömässä. nappaamassa evästä ja lähdettiin solkkaamaan kotiin. Himaan päin ja semmonen varmaan 5 tuntia, mutta katsotaan nyt miten menee. Juu. Ja tämän vuoden ajot oli siinä. Sanotaan ihan mukava tapahtuma, ihan pirusti jengiä ja hirvittävän hienoja vehkeitä. Ja oli kyllä. Koko aika sellainen olo, että me ei kuuluta tänne. Ei. Ehkä ensi vuonna voi olla paremmin joku, jos on intoa ja rahaa ja aikaa virittää vähän enemmän. Niin, kyllä. Kyllä. Intoa kyllä on. On. Rahaa ei. Mut se on ilmeisesti sitä motorsporttia. Se on sitä Joo. Mitä siinä sit niinku mä muistan sanotteko me mihinkään videoon. Elikkä siinä tuli niistä pikku probleemaakin. Tuli ne Imusarjan läpät sitten siellä ja mahdollisesti joo. Alkoi sit nyt sunnuntaina rata kuivamaan sitten pikkuhiljaa kun sadekin taukos ja siellä sitten huomattiin vähän, että nyt ei oo kaikki ok, kun puski huomattavasti enemmän mustaa mitä normaalisti ja vähän katsottiin turbon kuntoa ja tällaista ja vähän siihen tulokseen tultais, että se ei saa ilmaa se moottori ja helppas kaasusta, niin se sakkas aina se turbo ja luulen että toi Imusarjan läpät olis mennyt siellä osittain kiinni. Ne on vielä paikallaan siellä, mutta kaivetaan pois kaikki ylimääräinen sieltä. No ohjelmallisesti kuitenkin on otettu pois päältä käytöstä. Niin, mutta se on sit jos ne on mekaanisesti jäänyt niin, että mennyt sitten varmaan aikanaan pitänyt jotain rautalakakin, että se tanko pysyisi aukikin. Niin. Se, että jos ne on ihan jossain nokipaskassa siellä jäänyt paskaa asentoonkin nyt varsinkin kun vähän pitkin penkkoja on vedetty sitä tossa noin, niin jos on heilahtanut kaikki, niin en mä tiedä. Mutta kuitenkin. Joka tapauksessa remonttia siis. Niin, pääasiassa, että traikulle saatiin ajettua, ei tarvinnut työntää ja näin. Ei siinä katota. Videopätkä aika vähän tuli, kun oli saatana kylmää ja märkää ja... Niin. Mutta muuten, ei mennyt saatana, ei edes yhtään paria renkaita saatu sulatettua. Noikin, mitkä on siinä nyt takana, niin ensi keväänä, niin jos ei mitään muuta, niin todennäköisesti Makosan päivät on ensimmäiset kyllä sinne haluaa mennä. Niin. Saadaan noin samoin renkaan jatkaa. Joo, kyllä. Tältä niin vuodelta oli kyllä viimeiset ajot sitten. Katsotaan. Mutta hei. Ei muuta kuin... Sitten jatketaan remonttien parissa seuraavin video. Niin, näin. Ei muuta kuin... Tilaa kanava.